niin kuin näet, niin sun koiras kyllä kääntyy näihin pieniinkin väleihin ihan loistavasti, kun sä rytmität ja käytät ajoituksia liikesuunnissa oikein. Liikkeen nopeudessa, liikkeen suunnissa. Se kyllä kasaa sulla nätisti noin. Jarruta! Tule. Hyvä. Ja huolellisesti. Tommi. Tuossa valssi tänne päähän oli hyvä. Ei se tarkoita, että se olisi valunut. Ei sen valunut mihinkään. Jos sä mietit, no okei. Nyt sä taas mietit kahden asian välillä. Sitä, että hidastatko sä koiraa ennen tätä hyppyä vai annatko sen tulla kaarevalla vauhdilla. Nopeudellisesti tuo oli nopea vaihtoehto. Jos sä haluat miettiä harjoittelun kontekstissa, niin olisi, että sä voinut siinä vaatia sen samalla tavalla kasaamaan, kun sä vaadit kakkosesteellä. Ja nyt se on vaihtoehto, kumpaa sä nyt itse haet siinä. Jos mä katson nopeutta, niin toi oli nopea vaihtoehto. Harjoituksen kontekstissa ihan hyvä vaihtoehto, että sä vaatisit siltä tällä kertaa sen kasaamisen. Ja hidasta siellä. Kasaus, hyvä. Oli todella hyvä. Tuo oli todella hyvä, samaten tuo käännös oli todella hyvä. Tässä kohdassa ehkä pientä hidastusta olisi voinut tulla. Eli raivis meni sen vähän pitkäksi ja kääntyi sen vasta ton jälkeen. Eli nyt vielä mä melkein hakisin sulle sen kolmannen harjoituksen kautta sitä käännöstä, koska se joudut tekemään siinä niitä vähän tiukemmin. Ja toi tyyli, jossa sulta puuttuu se hidastus välillä, se on vähän niin kuin läpijuoksemista. Sä juokset tasaisesti sen tahdilla. Hyvät suunnanmuutokset, mutta kun sillä hidastuksella me annetaan se informaatio koiralle, että sen pitäisi lyhentää askelta, jotta se voisi hypätä lyhyemmän käännöksen. Ja se vastaavasti vaatii sulta vähän enemmän, että sä tekisit myös kiihytyksen siihen perään. Eli hidastus ja kiihytys tulisi molemmilla. Nyt ne puuttuu molemmat, koska sä teet sen juosten. Kolmannessa harjoituksessa sä joudut vähän enemmän tekemään, koska jos sä et tee niitä kolmosessa, niin se näkyy. Ja kaarokset kasvaa liian pitkiksi. Kyllä. Santtu, ennen kuin otat uudestaan, niin miten sä korjaat tätä kohtaa? Hidastat ja käännyt, vasta sitten lähdet liikkeelle. Joo. Sieltä se oli vähän kaarevasti juostuna taas. Pitäisikö mun mennä seisomaan ja pysäyttää sitä tekee? Tuohon noin. Itse asiassa meni taas videolle. Kakkonen oli tosi hyvä. Hyvin on keskittynyt tuo kaverissa. No ei te halusitte vaiheta. Kasaus liikkeelle. Tuu tekemään se vettä. Hyvä! Nyt oli paljon parempi. Paljon parempi se sun hidastaminen. Mutta tästä tullaan nyt, että mitä lähemmäs sä pääset tänne sen tekemään, sitä enemmän sä saat siihen tehoa. Eli pyri tuolta
lähtiessä tulla niin pitkälle kuin ikinä ehdit ja teet tässä sen mahdollisimman voimakkaan. Aivan sama asia kuin jos sä ajat autolla. Kuitenkin mitä tiukempi kurvi, sitä voimakkaampi jarrutus ja sitä voimakkaampi ratin linkkuun kääntäminen sun pitää tehdä. Tuo on nyt vähän niin kuin sä sanoit tuolla aamulla, että maanpaa pistä perään luisuun ja yritä sitten sutia. Siis se on se sama vertaus. Mutta jos sä yrität liian tiukkaan kurviin tehdä semmoisen peräheiton, niin sori vaan. Metsähallitus kiittää ja katsojat tykkää. Siksi tonne kolmoselle käy lähempänä ja voimakkaampana. Siis ylikorosta mieluummin se liike.